paikkaa. Näin pian pyhiin vaellukselle. Suoki ja Meijo. Kuule eniten puolestasi. Ai, sä oot vielä täällä. Mä luulin, että sä olisit jossain munkkeja kiusaamassa. Pian, hyvä vuokraisäntä, pian. Vuokraisäntä. Eikös vuokraisännän kuulu periä vuokraa? Mä maksan 5 edes. Oma henkilökohtainen pyhämies kaikki nämä vuodet. No, milloin sä lähet? Heti huomenna aamulla. Silti lähet aamulla. Hei Ilmi. Hei, vähän kunnioitusta äidiltäni saamani nimeä kohtaa. Kiitos. Olen Ilmari Juhani Korhonen, nimetty Pyhän Vasaran ja armon Jumalan mukaan. Sä oot ihan niin kuin äitis. On mullakin ikävä häntä isä. Mut en jättäis sua, jos ei mua kutsuisi korkeampi voima. Enkä mä halua pidätellä sua. Varsinkaan äitis muiston varjolla. Mitä luulet, että äiti sanoisi? No, hän olisi ylpeä pojastaan. Teet sitten mitä tahansa. Voi antaa. Hei poika, odotas. Mä sain vähän semmoisen surullisen puhelun tänään tuolta Marialta. Maria Losteenilta. Sun entisen opettajan vaimolta. Niin ilmeisesti tää Elias kuoli viikko sitten. Ja tää Maria sitten halusi soitella kaikki Eliaksen lempioppilaat läpi. Aika herttästä. Joo. Se toivoi, että sä soittaisit takaisin. No. Kuitenkin pahoittelut, ikäviä uutisia. Oho. Surullista, mutta kiitti, että kerroit. Totta kai, totta kai. Vai yhdet hyvästit? Hei, mitä ei? Kato Väinö, mikä kesti? No joo, kyllä sä tiedät. Kato, piti käydä suihkustreenien jälkeen tollaan. Oot sä itkenyt? Mietin vaan, miten yksinäisiä te kaikki tuutte olemaan ilman mua. Sun empatiakyky on kyllä sun suurin lahjas. Oot niin kiva, kun tajut sen. Oikeesti? Mikä on? Elias Losteen kuoli. Meidän vanha opettaja. Joo. Oho. Hitto. Eikä se ollut vielä kovin vanha. Kuka ties?
Oho. Ei hittaa. Tiedätkö, kaikki on niin katoavaista ja mysteeristä. Elämä, kuolema. Todellakin. Niin kuin esimerkiksi tämä Elias Losten. Muutti mun elämän. Antoi mulle tilaa pysähtyä ja hengittää. Me oltiin 8. Niin just koko elämä sitä ennen vaan miettiä, että mitä järkeä. Ollaanko me vaan tultu tänne syömään, kasvamaan, kärsimään ja unohtamaan? Mutta elämään vapaasti, kuuliaisesti jonossa edetä. No, kuuliaisesti jonossa etenemisessä onkin tosi paljon järkeä. Et lapset pääsee turvallisesti luokasta luokkaan. Kiva, että jonossa on järkeä sun mielestä. No, kai mä vaan ajattelen, että elämä on loppujen lopuksi enemmän käytäntöä kuin filosofia. Kun mä olin pieni, yksi kunnioittamani mies kysyi multa, miksi mä uskon olevani pyhä? Niin? Enkä osannut vastata. Olen miettinyt sitä hetkeä tosi paljon, mutta mikä tekee ihmisestä pyhän? Mikä mua niin kutsuu? No mä olettaisin, että niinku Jumala. Miksi kaikki on niin tärkeää meille? Onko? Tajutaanko me edes, mitä se tarkoittaa? Merkityksellisyys. Onko millä oikeasti väliä? No hei. Sulla on mulle väliproidi. Ootko kunnossa? Mitä se sulle kuuluu? Mä vaan näin, mitä tuossa äsken tapahtui. Satuttiko se sua? Mitä silloin väliä? On sillä mulle. Kuka sä oot? Mun nimi on Ilmari. Muutan Helsinkiin, ollakseni pyhä mies. Mikä se on, joku pappi vai? Jotain sellaista. Kutsuttu. Jumala löytää tie ja sillai. Ai jaa. No, okei. Satuttiko sua? Nää. Vähän vaan. Ylpeyttä ja vähän persettä. Joo, molemmat paranee ajankaan. Kiitti pyhämies. Helmi riittää. Pyhämies Ilmi. Kuka toi jätkä oli? Yksi kusipää, joka luulee olevansa mun poikaystävä. Oot sä varmasti kunnossa? Oon mä nähnyt pahempaakin. Onpa ikävää. Tiesiks? Sä oot aika söpö pyhämies. Musta tuntuu, että tarvit matkaa Helsinkiin. Noniin. Mä ajattelenkin kysyä.
Haluatko nähdä mun kämpän? Joo, haluan. Hyvä. Ilmari! Hei, Ilmi, mene pois, kiitos. Sori tosta. Ai mistä? No, siitä, että melkein näit mun tissit. No jaa, ei se nyt sillai. Haluatko muuten enkelipölyä? Puku. Mä tarkoitin siis, että tykkäät siitä. Naurat mulle, jos kerron, että en oo ikinä kokeillut. En. Sä voit tehdä täällä mitä ikinä sä haluat tehdä. Tai mitä ikinä sä et halua. Okei. Okei. Pidä tätä. Uskon olevani pyhä mies. No mitä on puhemies, poikani? Henkilö, joka on pyhä, totta kai. No mitä on pyhyys? Sitä, että on hyvä kunnioitus jotakin kohtaa. Kunnioituksella näytämme arvostuksemme pyhyydelle. Mitä on pyhyys? No, en tiedä sitten. Mutta sinä olet puhemies. Se, että en tiedä, mitä olen, ei tarkoita, ettenkö ole, mitä olen. Huomenta. Huomenta. On iloinen, että sulla oli kivaa eilen. Ei ollut tarkoitus. Mitä? Pitää hauskaa vai? Ei oo vaan yhtään mua. Kulta, tää on eka kerta, kun sä muistutat musta pyhää miestä.
Mä vaan luulin, että ehkä me... Jätkä! Molemmat! Pyhä mies! Molemmat! Mikä jätkä? Make tuli tänne bileiden alettua. Ootteks te? Yhdessä? Joo. Me ollaan ajateltu, että me muutetaan Hollywoodiin. Make tuntee jotain tyyppejä sieltä. Se sanoi, että musta voisi tulla näyttelijä. Ois niin siistiä. Kuulostaa uhkarohkealta. Sanoo mies, joka tuli Jumalan perässä Helsinkiin. Kyllä sä tiedät, ettei munlainen tyttö ja pyhä mies niin kuin sä ikinä toimis. Mistä sä sen voit tietää? Kai se on mun intuitio sit. Kenet sä yrität vakuuttaa? Sut. Joo, oot ehkä oikees. Kato, mihin johdatit mut vuorokaudessa. Älä paheksu mua. Onks toi kello oikees? Ilmi! Mun tapaaminen kirkossa on jo myöhässä. Nähdäänkö me enää koskaan? Jos Jumala suo. Ilmi, on pahoillani. Ei oo mitään syytä. Silti mä haluan, että sä saat tän. Muistoks musta? Miten voisin unohtaa? Oliks noi tuolla sun ensimmäistä? Pyhä mies ei puhu moisista asioista. Oot uniikki tapaus, pyhä mies. Tavata pappi, joka vastaa teidän huomisen johtajat opetuslapsiohjelmasta. Mun nimi on Ilmari Juhani Koronen. Hän mainitsikin, että tulisit. Mahtavaa. Missä voin tavata hänet? Hän ehti lähteä. No joo. Ja milloin hän tulee takaisin?
Hän vei muut opetuslapset metsäretkelle. Luonnossa pystyy paremmin kuuntelemaan sitä, mitä syvällä tiedolla on annettavaa. Mut mulla oli tapaaminen. Olit myöhässä. Ja hän mainitsi, että voit tulla takaisin viikon päästä, jos vielä koet kutsumusta. Mainitsiko hän talon epäpätevästä päätöksestä olla ottamatta mua opetuslapsiohjelmaa? Hän mainitsi vahvan uskosi siitä, että päätös oli väärä. Siksi tämä tapaaminen järjestettiin ja siksi voit tulla takaisin viikon päästä. Missä on nyt? Voi mennä sinne. Mun pitäisi olla vertaisteni kanssa. En voi antaa sitä tietoa. Ja miksi? Se johtuu sinun hakemuksestasi. Se oli riittämätön. Puisitko ne pyölle mielle? Kaikki ihmiset ovat pyhiä. Sano yksi, joka ei ole. Tiedät, mitä he sanovat ylpeydestä. Minä rukoilen sinun puolestasi. Sulla on mulle väliproidi. Koteraalin opetuslapsiohjelmassa tuli taas ylky. Häh? Idiootit. Arvostan sun tukesi. Kusipäät. Joo, meni perille. Rauhoitu. Siis tiedätkö mitä? Sinunaan menis. Kyllä mä meen. Mua kutsutaan. No joo, kutsutaan. Mut, tiedätkö, mene vaan Helsinkiin. Mut mitä sä sillä koululla teet? No se on sinne, minne pyhät miehet menee kouluttautumaan. Kouluttautumaan? Mitä? Olen pyhä. Oot sä pyhä vai et? On. No niin just. Tiedätkö, musta tuntuu, että sä tarvit niitä paljon vähemmän kuin mitä ne tarvii sua. Sä oot se, mikä tekee niiden kirkosta pyhän. Ne tarvii sun pyhyyttä, ei toisinpäin. Niinpä. Sä tarjoat pyhyyttä. Niin ei ole mitään, mitä tarjota sulle. Tiedätkö, mene sinne Helsinkiin. Seuraa sun sydäntä. Tee mitä sä haluut. Ja hei vähän sun pyhyyttä meille kaikille. Tiedätkö? Ei pyhäksi mieheksi, sulla on kyllä aika viisaita juttuja. Kiitti. Tää merkkaa mulle erityisen paljon, koska se tulee itse teidän ylhäisyydeltänne. Ei kun oo sinä hyvä. Okei. Mä oon hyvä. Mä ajattelin, että sä haluat olla se hyvä, mutta nyt mun pitää olla se hyvä. Mutta mä voin kyllä olla se. No. Pystyn ymmärtämään tuon katumuksen hyvin. Olen täällä katsomassa poikaa ja tytärtäni. Voi ei, lapsia. Onpa kamalaa, pahoitteluni. Toivottavasti kuitenkaan hautapaikat eivät ole aivan liian kalliita. Itse asiassa ne olivat aika kalliita. Onko hän joku läheinen sinulle? Ei todellakaan, mä vaan pidän tästä näköalasta. Olen Ilmari, Korhosen Ilmari. Mä omistan tän hautausmaan. Omistat? Hautausmaan? Joo.
mulla on näitä koko ketju. Ihmeellisesti kyllä niin, hautausmaat on mun sijoituksesta kaikista kannattavimpia. Tiesitkö, että Alvar Aalto on haudattu tänne? Kaikki kuninkaallisista suuriin taiteilijoihin makaa täällä. Mukaan lukien sun rakkaat lapset. Tämä on todella mielenkiintoista. Hyvää päivän jatkoa. Katso nyt kaikkea, millä Jumala on minua siunannut. Mitä Luoja on tuonut eteeni. Sanoinhan, että minä olen pyhä mies.